Lapsena tuntenut murheita en, riemuja vain kohdata sai. Siksi kai aika tuo onnellinen säilyykin muistelmissain. Ei kultainen nuoruus jää unholaan, vaan muistoissa jälkeen sun luoksein saa. Päivinä nuoruuden onnellisen kohdata sain rakkahimpain. Hetkeä tuota mä unhoita en, muistoissain säilyy se ain. Ei kultainen nuoruus jää unholaan. Pyykin muistelmissai. Hei kultainen nuoruus jää unholaan, vaan muistoissa jäsenle se luokseen saa. Ei kultainen nuoruus jää unholaan. Vaan muistoissa jää päivinä nuoruuden onnellisen kohdata sain rakkaimpain. Hetkeään tuota mä unhoita en, muistoissain säilyy se ain. Ei kultainen nuoruus jää unholaan, ja muistoissa jälleen sen luokseen saa. Lämpimästi tervetuloa Jaana Lammin, hyvä ystävämme Jaana Lammin, 30 vuotta kuninkattaren taipaleelle kuuntelemaan PTS Suuren puhelinorkesterin tahdissa. Lämpimästi tervetuloa, ole hänen hyvä ystävä. Suosittelen lämpimästi. Tunnelma on varmaan laidasta laitaa. Pieni polku metsän halki vie, puokko kenttien. Siellä ollut on se onnen tie, kesäöisten retkien. Monta kertaa siel tyttöni kanssa kulin loistessa kultaisen kuun. Pieni polku hänen mulle toi, halki puokkien. Hopeinen kuuluu merelle silta, tulla ei koskaan voisi kai tällaista iltaa. Odotan turhaan sinua armain. Polke tiedän, on se taas meri harmai. Kaipaus vastaa sydämen ääneen. Tiedän yksin jääni, kuuta kanssas katsoo. Toinen lienyt, sen on lienyt, savu ei koskaan. Tällaista iltaa ei koskaan. Kotkan poikki ilman siipi,
myrskylaiva keinuttaa, taakse jäivät nuoruuspäivät, takaisin ei niitä saa. Laulun kuulen, nuo vain kuulen, enkä tiedä kauniimpaa. Vanhoja poikia viiksekkäitä, mies sekä hylje kumpikin on. Saimaan saaressa pikkuinen torppa, istui Nestori Nikkulainen. On hetki, jolloin tuuli uinahtaa. On hetki, asfaltilla kiiltää. Niin odottaa, kai sydän saa. Unelma on vain hetki rakkauden. On hetki ystävien, on hetki yksinäisen pienen ihmisen. Lämpimästi tervetuloa, satakuntalaiset ja muut, ystävät, tuttavat ja kuulijat. Suosittelen lämpimästi, ihana orkesteri takana, BTS. Jan Lammi, hyvä ystävämme, 30 vuotta taivaalta. Nostan hänelle taiteilijana hattua. Ihana rakas ystävämme, ihana perheäiti. Ei ihanampaa ystävää voi olla. Autan heitä, koko perhettä, kaikessa. Puuhommissa, hänen miehestä autan niissä ja kaikessa. Kun puhelin soi, lähden heitä auttaa ilomieli, kontoilun mielessä. Aavan meren tuolla puolen jossakin oma, siellä on satumaa, aivan oli plattaa. Siellä on sävel lämpöinen aina luvassa. Ystävät on ihania, kun käyvät hyviä orkestereita kuuntelemassa. Kevät toi muurarin, kevät toi Hanslankarin, kevät toi. Muurarin ja siellä töitä tehtiin. Lämpimästi tervetuloa jokainen. Ihanaa konserttia. Suosittelen lämpimästi. Ihanaa sellainen ilopilleri. Ota hänen tyttärensä ja hänen perheensä ilopillereitä. Laamia. Hyvää voittaja Jaana Lammia. Nähdään ja kuullaan. Vastaan heti puheluun, kun tulee tai gmailin. Lähden heti auttaa teitä. Missä vaan. Jos olen hyvässä kunnossa, lähden heti auttaa. Laamia. Moi moi.